sitten ostettiin ensimmäisen kerran isän kanssa toi ensimmäinen mettäkappale ja siitä on järjestään lähdetty rakentaa metsätilaa. Ja suunnilleen 23-vuotias rauduskoivikko kylvämällä perustettu avohakkuun jälkeen. Ja se oli 13-14 vuotta sitten ajelin moottorikelkalla tuossa järvenjäällä ja näin 12 hirven lauman ja hirvet tuli tänne päin ja seuraali hiljakseen niitä ja kun pääsin tämän lohkon laidalle, niin itku pääsi, kun 98% oli hirvet syönyt tämän rauduskoivikon siinä 4-5 metrin vaiheessa. Ja sen jälkeen isän kanssa päätettiin kylmän viileästi, että me ei tehdäkään yhtään mitään. Että katsotaan kuinka tämä koivu korjaa itsensä, että ei ole kuluja ja nähdään sitten kokemuksena, että minkälainen juttu siitä syntyy. Siihen aikaan oli ehkä kuusta vielä enemmän tässä pohjalla. Ajateltiin, jos ne kuuset nousisi sieltä ihan luontojaan. Mutta kyllä se koivukin sitten rupesi korjaa itteensä ja useamman vuoden aikana nyt kun pituutta on tähän tullut, niin mietitty, että mitä tehtäisiin, raivattaisiko vai mikä olisi, kun perinteinen korjuu ei onnistu. Ja nyt sitten päätettiin, että viksteri-korjuu tähän tehdään ja aika tyytyväinen ollut nyt sitten loppujälkeen. Tässä nähdään nyt tätä korjuun jälkeen ajoura leveys, niin kuin sanoin, niin on minun mielestä oikein oiva, että ei ole liian leveä. Mutta sitten taas kapeuden puolesta ei ole puihin tullut kolhuja eikä muuta ja maapohjahan on kova, että ei ole urapainumia ollenkaan. Suhkot tasasta pohjaa, mutta tälläkin palstalla löytyy rinteikkäämpää kohtaa sitten, niin en ole sielläkään havainnut ongelmia, että vaikka rinnekohta ravinnetila on hyvä. On suhkot rehevä pohja, varmaan tuommoista, ei nyt lehtomaista kangasta, mutta lähestulkoon. Mutta niin korjuu yhteydessäkin näkee juuri sen, että se ei, vaikka niin kuin latvoineen päivineen paaliin menee tavara, niin se aika hyvin irrottaa täältä puusta lehtimassaa ja tämmöistä tikkua jää tänne pohjaan. Että tämähän on melkein kuin kompostia tää pohja. Että kesäaikaa varsinkin kun lehti on puussa kokonaan, mitä viime vuonnakin tehtiin kohteita, niin semmonen 20 sentin patja oli uralla. Lehtikariketta ja risuntikkua tämmöistä, että ei niin kuin viime vuotisten palstojen perusteella koskaan pelästytty sitä, että sieltä lähtisi niin kuin kaikki, että se jäisi niin kuin ravinneköyhäksi se pohja. Paali kun mitataan ennen kuin se potoo maahan, niin saa vaikka koneella käy työmaan ollessa kesken kysymässä, että paljonko on mittarissa tällä hetkellä, niin saadaan se tieto käsiimme ja sitten Kemera-tukihakemukset ja kaikki eteenpäin, niin siinä rupeaa rahamylly pyörii ja siinä kohtaa luotan kyllä siis Viksterin puntariin enemmän kuin ajokoneen riipukepuntariin, että se mekaaninen ratkaisu siinä on varmaan yksinkertaisempi siihen tehdä se punnitus kuin sitten taas tuommoisessa ajokoneriipukkeessa, vaikka nekin hyvin paikkansa pitää. Hakkuu ei ole vielä päättynyt tällä kohteella, ei ole tarkkoja mottimääriä, mutta noin 5 hehtaaria varmaan tämä kappale, niin epäilisin, että semmoinen yli 300 mottia tulee tien varteen tavaraa. Varastointi on helppoa tässäkin kohtaa, hyvä kuiva paikka. Pienen varastotilan pystyy tekemään helposti 2 pinoa rinnakkain. Kun ei ole kuin yhtä puutavaralajia niin sanotusti laanissaan, niin ei vaadi kauheita tiloja, ei tarvitse lajitella eikä mitään. Ja voi kasata ikään kuin leekopalikoita, niin voi pistää ristiin rastiin ja taivas vaan on rajana siinä touhussa ja nosturi ylettyvyys, niin sekin positiivinen asia tässä korjuumenetelmässä. Niin ja meilläkään viime vuonna, niin olisiko kuukauden päivät ollut laanissa paalit ja normaali puutavara-autolla ajovat pois, niin ei tarvinnut hakkuria eikä konttiautorallia pitää näillä teillä, niin kohteen pitää olla tietynlainen. Ei saa mennä liian pieneen, eikä liian järeeseen, eikä liian harvarunkoiseen kohteeseen. Viksteri-korjuuta tällä munkin vuoden ja 30 hehtaarin kokemuksella niin voi suositella. Ei ole oikeastaan tullut mitään semmoisia odottamattomia ikäviä yllätyksiä. Että pääosin ollut positiivinen puoli aina se kertymä ja sitten, että saadaan metsä kumminkin kuntoon. Se on siinä tärkeintä ollut. Ja paikoin on sitten
rahallisestikin ollut ihan kannattavaa verrattuna ensiharvennuksiin. Aika monta plussapuolta.